Heissan, heissan. Nyt pitäisi vähän kertoa teille, että mitä mä aion tehdä, kun valmistun täältä Hamkista. Jos mä valmistun, toivottavasti hassua, kuinka ensin tänne tapellaan, että pääsee ylipäänsä opiskelemaan ja sen jälkeen tapellaan, kuinka täältä pitäisi yrittää päästä pois. Että hassuja nää, miten tää maailma toimii. Tietojen käsittelyssä, eli tää IT-trainomin koulutus kestää 3,5 vuotta. Ja mä oon kohta ollut 2 vuotta täällä, joten se on vielä 1,5 vuotta. Mutta jos mä pyrin suorittamaan opinnäytetyön ja harjoittelun samana aikaa, eli tänä kesänä, joten ehkä pääsen vähän aikaisemmin täältä veksi. Tää on niin paljon myös omasta motivaatiosta ja ajankäytöstä kiinni, kuinka nopeasti täältä valmistuu. Ja tämän jälkeen aion mennä suoraan uudestaan opiskelemaan tänne Hamkiin. Sosionomilinjalle, eli aivan täysin eri alaa. Minkä takia? No, en pysty kuvittelemaan olemaan töissä minkään tietokoneen takana koodaamassa jotain hassuja pelejä tai jotain ohjelmaa tai tekemässä nettisivuja. Koska vaikka se on niin kiva, mutta haluan jotenkin sosiaalisemman työn, olla ihmisten kanssa niin edelleen. Vaikka tää kiinnostaa, mutta ei ihan työmäärällä kumminkaan. Mutta tässä tulee tavallaan tällainen siisti yhdistelmä IT-osaamista ja tällaista sosiaalista osaamista, joten tästä voi tulla vaikka joku terveydenhuoltoon tai alaan jotain siistiä lisää, vaikka pystyy ohjeistamaan vanhuksia vaikka jossain tablettien käytöstä tai opettaa niille jotain IT-juttuja, mitä normaalisti tällainen sosiaaliala ei ehkä osaa. Sitä nyt nuoria on, niin kyllä sitä nyt voi vähän opiskella, että työelämässä kerkii olla. Ei nyt musta mikään ikuisuusopiskelija tuu, mutta silti. Opiskella se on kiva, mikä siinä kerran halarimerkkejä. Mutta tällaiset suunnitelmat.